lähtönsä Helenius ja Raakki kahden lähdön miehiin. Suomi Salamusta valkoinen lippu rasitteena. Ne on syytä huomioida, että Raakki menee ykköseksi. Vihlajamäki kakkospaikalle kyllä vain. Kolmas sija, se on hakusessa tässä vaiheessa, vaan ei ole enää. Kolmospaikalle menee Kaipila. Kaipila edelleen kolmantena. Rautio lähtee ulkolinjaa, ottaa radan numero 4. Ainakin hevosmiehet sanoisivat johtavan parin rinnalla toisessa parissa ulkona. Tai mitenkä se Markku menikään. Ja nyt on Raakki. Kakkosena kärkeen menee Vihlajamäki, kolmantena Kaipila. Ja nyt kaataa Rautio, sitä myöten peli selvä. Mäti puoli poikittain tuolla ja se on laulut laulettu. Kiviahon Annellakin meni jo kahvi tuolla väärään kurkkuun, näinkö tässä kävi. Vihlajamäki pitää edelleen ykköspaikkaa ja nyt tiedottaa tuossa ja 4 ja 5. Siellä käydään armotonta kapinaa nelospaikalla edelleen Helenius. Pystyykö Jukka sitten pitämään loppuun asti? Nyt lähtee haastemiehen rooliin ja hommiin. Välittömästi liputetun esteen jälkeen Lahtinen. Lahtinenhan otti alkuerissä voiton ja nyt ollaan jo hätää kärsimässä. Ollaan siellä 5, joten yhden ohjallisi päästävän keltaiset liput. Ne jälppäsivät kyllä edellä olijoita ja se koitui Lahtisen kohtaloksi. Ehdottomasti toki yhtään väheksymättä Heleniusta, Jukan ohi olisi varmasti ollut vaikea päästä. 9 Pihlajanmäki, 4-3 Raakki, 104-8 Kaipila ja 103-8 Helenius. Ansaitusti tästä lähdöstä semifinaalin.